Hyvää huomenta ja tervetuloa kaikille. Tänään meillä alkaa uusi teema Kimarassa, työ ja koulutus. Ja tänään aamulla puhutaan näistä sanoista vähän töihin, työhön, kurssille, kouluun ja myös päiväkotiin, jos sulla on lapsia, jotka menee päiväkotiin. Kun on aamu tai ilta, jos olet yötöissä, niin tavallisesti menet usein jonnekin. Voit kysyä, että mihin aikaan sä meet töihin huomenna? Tai mihin aikaan sä meet kurssille tänään? Tai sitten, jos menet kouluun tai lapset menee kouluun, mihin aikaan menet kouluun huomenna? No, lapselta ei oikein voi kysyä, mihin aikaan menet päiväkotiin, mutta voit kysyä kyllä, että mihin aikaan viet lapset, jos on monta, tai lapsen, jos on yksi. Mihin aikaan viet lapset päiväkotiin? Kun menet jonnekin, menet töihin. Kyllä, on ihan oikein myös sanoa, että menen työhön. Usein suomen kielen oppikirjassa lukee, että menen työhön. Mutta sitten ihmiset sanoo kaikki, että mä menen töihin. Mä en koskaan sano, että mä menen työhön, vaan aina mä menen töihin. Ja kysyn mieheltä myös, että mihin aikaan sä menet töihin? Mihin aikaan sä menet töihin huomenna? Hamza, menetkö sä töihin tänään? Joo, kyllä olen nyt. Nyt olen töissä. Ootko sä nyt töissä? Ai jaa, okei. Okay. No sittenpä mä kysyn, että mihin aikaan sä menit töihin, jos sä nyt olet jo töissä? Kyllä olen nyt. Ja mä pääsin kotiin kello 2. Aa, sä pääset 2 kotiin. 2. Okei. Okay. Joo. Okei. Okay. Menitkö töihin kello 6? Menitkö 6 töihin? Joo, kyllä. Niin. Okei. Okay. No niin, eli työt alkoi 6. Ai Hamza on nyt töissä. No hyvä, että voit olla aamukahvilla meidän kanssa myös. Joo. Joo, kiitos. Okei, kiitos Hamza. Sitten kysyn vaikka Kateriinalta, että moi Kateriina. Kateriina, mihin aikaan sä menet kurssille tänään? Mihin aikaan menet kurssille tänään? Nyt kuulen. Sanotko vielä? Kello 7:30. No niin, 7:30. Ja itse asiassa nyt, Kateriina, sähän olet jo kurssilla. Sä olet jo kurssilla nyt. Olen jo, niin kuin Hamza sanoi, että mä olen jo töissä. Kateriina tuli kurssille 7:30. Hän on jo kurssilla. Joo. Okei. Hyvä. Kiitoksia, Kateriina. Sitten kysyn vaikka Elenalta, että Elena,
Moi. Moi. Mihin aikaan sun naapurin lapset menee kouluun? Onko sun naapurissa lapsia? Kyllä. Mihin aikaan he menee kouluun? Erilaisia aikaa. Voi olla 8 aamulla. 8 aamulla, okei. Kyllä. No, onko päivällä kotona hiljaista, kun lapset on Kyllä. koulussa? Kyllä, sama. On hiljaista, mutta Kyllä. illalla ei ole hiljaista. Illalla ei ole hiljaista. Koska ilma on hyvä, illasta on hiljaa. No niin, no niin. Lapset on onkana. Lapset on ulkona illalla, kyllä. Kyllä, Eli jos kyllä. lapset on koulussa tai ulkona, niin on hyvin Kyllä, hiljaista. Joo, kyllä. Joo. hyvä. Okei, kiitos Elena. Entä Muhammad, moi. Moi moi Pete kaikille. Moi Muhammad, onko sulla ihan pieniä lapsia? Joo, on pieni lapsi. Meneekö he päiväkotiin? Ei päiväkotiin, peruskoulu. Oh niin, he menee kouluun, okei. Joo. He eivät mene päiväkotiin, vaan he menee kouluun. Joo. Mihin Joo. aikaan he menee kouluun? 3 päivää aina 8 kello aamulla. Okei, joo. 2 päivää 9 aamulla Okei, päivä. eli joo, 3 päivänä 8:00 ja sitten 2 päivänä he menee 9:00. Joo. Joo. Okei, no entä sitten Muhammad, mihin aikaan he pääsee koulusta? Mihin aikaan he pääsee koulusta? Pass. Tulee pois. Ei, mennään pois. Mihin aikaan lapset tulee kotiin? 3 päivää kello 1, Okei. 2 päivää kello 11:30. Oho, aika aikaisin. Tosi aikaisin. Aikaisin. Öli. Tosi aikaisin lapset pääsee kotiin. Jo 11:30. Okei, kiitos Muhammad. Kiitos. No, Hamza sanoit, että sä pääset töistä 2:00. Mihin aikaan sä pääset töistä, jos olet yötöissä? Jos olen töissä, mä pääsen kello 9:00. 9:00 Joo. aamulla. Ei. Yöllä. Alkoi kello 21. 21, okei, eli menet töihin Joo. 9:00. Mutta Joo. mihin aikaan sä pääset töistä? Mihin aikaan pääset töistä? Kello 5 aamulla. 5:00 aamulla, okei. Joo. 5:00 aamulla pääset Joo. Joo. kotiin töistä. Tulet Joo. kotiin 5:00. Kyllä. Okei, hyvä, kiitos Kiitos. Hamza. Entä Katariina? Katariina, mihin aikaan sä pääset kurssilta? Mihin aikaan pääset kurssilta? Mihin aikaan kurssi loppuu? Mihin aikaan pääset kurssilta? Kurssi loppuu tänään kello 4. 4:00. Okei. Sä pääset kurssilta 4:00. Joo, pääset kurssilta 4:00. Pitkä päivä ehkä. Joo, hyvä. Kiitos Kateriina. Entä Elena?
sun naapurin lapset lähtee kouluun 8:00, mutta mihin aikaan he pääsee pois koulusta? No koulusta voi olla 2:00. 2:00, okei. Kyllä. Tuleeko he kotiin 2:00? Kyllä. Joo. Kyllä. Okei. He tulee kotiin 2:00. Joo. Hyvä, kiitos Elena. Nyt vielä kirjoitin tänne kaikki nämä sanat ja kirjoitan vielä kysymykset. Mihin? Minne? Menen aamulla töihin, menen kurssille, mä vien lapset kouluun tai päiväkotiin. Mä vien lapset aamulla kouluun 7:30 ja pienen lapsen päiväkotiin 7:30. Ja sitten, no mä teen töitä kotona, mutta mä olen töissä tavallisesti 8:00–16:00. Olen töissä 8:00–16:00 ja myös mun lapset on koulussa tai päiväkodissa noin 16:00 asti, noin 16:00. Lapset pääsee koulusta tavallisesti 3:30, jo 3:30. Mä olen töissä noin 16:00. Ja lapset täytyy hakea päiväkodista tai koulusta silloin, kun koulu loppuu. Tavallisesti haen lapset noin 16:00, kun mä myös pääsen töistä. Mä myös silloin pääsen töistä. Okei. Nyt kirjoitan vähän vielä muutaman kysymyksen tänne, mitä usein täytyy kysyä. Esimerkiksi, että tosi usein mä kysyn mun mieheltä, mihin aikaan sä menet huomenna töihin? Mihin aikaan sä menet huomenna töihin? Tosi usein mä kysyn taas, kun soitan puhelimella. Eks vaan, että ihmiset usein kysyy, että missä sinä olet? Missä sinä olet puheessa usein? Missä sä oot? Hei, missä sä oot? Missä sinä olet? Ja sit mä kysyn tosi usein myös, mihin aikaan sä pääset töistä? Mihin aikaan sä pääset töistä? Ja eks vaan, että se on vähän sama kysymys kuin mä haluan tietää, että mihin aikaan sä tuut kotiin. Mihin aikaan sä tuut kotiin? Huomaa, mä sanon tulet kotiin. Mä haluan tietää, minä olen kotona. Mä haluan tietää, mihin aikaan mies tulee kotiin. Mä kysyn, mihin aikaan sä tuut kotiin? Tai kysyn lapselta, mihin aikaan sä pääset huomenna koulusta? Jos hän tulee yksin kotiin, mä kysyn, mihin aikaan sä tuut kotiin? Okei. Kiitos Elena, Hamza, Kateriina ja Muhammad. Ja oikein kivaa päivää kaikille. Nähdään taas. Kiitos. Moi moi! Moi moi, moi, moi kaikille.